Oikein hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Tervehditään tänään sillä tavoin toinen toisiaan, että noustaan paikalla seisomaan. Pyörähdetään siinä sellainen sopiva, ei kosketa kehenkään, ei puhuta mitään. Ihan vaan katsotaan, kuka on lähellä, luodaan sellainen turvaverkosto ja voit vaikka hymyilläkin, jos semmoinen hymy lähtee ihan niin kuin luontevasti. Ja sen jälkeen, kun olet hymyillyt, nyökkäät hyvin pohjalaisesti ja istut hetken kuluttua paikallisesti, rukoillaan tähän alkuun. Olette kaikki oikein sydämellisesti tervetulleita sateet iltaan, tai niin kuin alun perin nämä olivat sateet lähetä illat, mutta olemme kokeneet, että sateet on jo lähetetty, joten olemme vain sateissa. Ja tämä sateet ilta on semmoinen rukouksen ja ylistyksen ja esirukouksen ilta. Ja sen takia meillä on usein alttarit täynnä aina loppukokouksissa, että on monia ihmisiä, jotka saattavat tulla eri paikkakunnilta ja voi olla pienikin seurakunta, minkä keskellä sitten on vaikea ehkä niitä henkilökohtaisia asioita tuoda, niin haluamme palvella. Meillä on rukouspalvelijat, jotka ovat aamusta lähtien rukoilleet. Joka keskiviikko aina 8:00 alkaa rukous tuolla ja se kestää puolille päiviä sitten ennen kokousta tuossa vielä siunaamme teitä. Ja kun siunaamme toinen toisiamme, niin siunaamme myöskin tätä kaupunkia ja tätä maakuntaa ja tätä maata ja siunaamme myöskin sitä aihetta ja asiaa, jonka puitteissa tänään olemme. Se on erittäin vakava ja erittäin tavallaan sellainen, että suomalainen kristillisyys ei ehkä tule aina edes ajatelleeksi sitä, että tänäkin päivänä maksetaan erittäin kovaa hintaa kristillisyydestä eri puolilla maailmaa. Ja sattui niin hienosti, että emeritus seurakunnanjohtaja Martti Kallionpää on Marjatan kanssa siinä hollilla, niin saanko pyytää Martti sinua johtamaan meitä rukoukseen ja siunaamaan myöskin meidän vieraitamme. Petri Nuotio on tässä etupenkissä. Hän tulee johdattelemaan tuon marttyrien ääniasian ja sitten meillä on Viktor Limenko, joka on meille kaikille tuttu ja tehnyt paljon työtä ja nähnyt monia tilanteita myöskin eri puolilla maailmaa, missä kristillisyyttä eletään. Mutta siunataan toinen toisiamme ja rohkaistaan toinen toisiamme kaikkiin niin hyvin tekoihin, jotka ovat edeltä valmistetut. Ja siellä netin ääressä myöskin olette sydämellisesti tervetulleita ja myöskin radion ääressä sitten, kun tämä puolemaissa lähtee tuonne radioon, niin saamme myöskin sitä kautta tuonne noin vajalle 20 000 ihmiselle ympäri Suomea julistaa evankeliumia. Yhden rukouspyynnön jättäisin teille. Ensi viikolla Niemenkarin kanssa kierretään Imatra, Lappeenranta, Kouvola, Mikkeli Jerusalemin kansainvälisen kristillisen suurlähetystön merkeissä ja kokoukset näillä paikkakunnilla, helluntai- ja vapaa-seurakunnissa, joten muistakaa rukouksen, se olisi erittäin tärkeä asia. Taivaallinen Isä, kiitämme sinua tästä keskiviikkoillasta, johon jälleen kerran olemme saaneet tulla. Herra, kiitos, että sinä elät ja sinun kauttasi me saamme elää, me jotka olemme löytäneet tämän ihmeellisen pelastuksen, jonka sinä meille valmistit Golgatan keskimmäisellä ristillä. Isä, kiitos, että todella annat armosi tälle illalle, olet meidän kanssamme täällä ja siunaat ihan jokaisen, joka on tähän hetkeen tullut, joka on arkisen aherruksen keskeltä, Herra, ehkä väsyneenäkin tullut ja ajatellut, että lähdenkö vai enkö, mutta lähti kuitenkin. Ja Herra, puhuttele sinä meitä. Herra, me kiitämme tästä maasta, tästä maakunnasta, tästä kaupungista, jonka keskellä me saamme elää. Kiitämme tästä seurakunnasta, kaikista sen työntekijöistä, lähetystyöstä, jota me saadaan tehdä tämän seurakunnan kautta. Herra, siunaa veljet tänä iltana, Petri ja Viktor Klimenko. Kiitos sitä vuosikymmenien työstä, mitä Vikikin on saanut tehdä ympäri Venäjää ja ympäri maailmaa ja tätä kotoista Suomea. Kiitos Isä Pyhän Hengen läsnäolosta tänä iltana. Siunaamme toinen toisiamme, siunaamme, avaamme sydämemme sinulle. Herra, pyydämme, että kosketa meitä tänä iltana. Kosketa parantava
omalla kädelläsi. Kosketa pyhän henkesi voimalla meitä. Tätä me pyydämme sinulta, Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ja oikein hyvää ystävänpäivää Marita ja minun puolesta teille kaikille. No ihan samalla tavalla minunkin puolesta ja Mirjan puolesta ja kaikkien puolesta. Kato vieruskaveri ja sano, että on se mahtava, että on ystäviä. Amen. Nyt kun istutte ja olette luoneet sen turvaympäristön itsellenne, niin voitte kaikessa Jumalan rauhassa ikään kuin olla tämän illan keskellä. Pyydä vain, että annat sen sanoman, annat laulujen, annat mahdollisten spiikkien, jotka tulevat laulujen välissä, tulla sinun sydämellesi sillä tavalla, että se rohkaisee sinua eteenpäin. Laitan tässä ihan alkuun pari listaa kiertämään. Miten moni haluaisi kuulla seurakunnissa Jumalan sanaa? No niin, 4. päivä ensi kuuta 3 vuorokautta saatte tulla kuuntelemaan tänne Jumalan sanaa. Luemme nimittäin Raamatun alusta loppuun, yötä päivää. Ja jos joku sanoo, että oli kuiva teksti, niin nyt on, voi sanoa ihan suoraan, että nyt on sitten kuulijassa vika. Eli luemme 15 minuutin pätkissä Raamatun lävitse ja laitan tämän listan kiertämään, mutta tämä ei ole sellainen lista, johon ihan huvikseen kirjoitetaan nimi, vaan silloin kun kirjoitat nimesi, niin ota pieni lippu tuosta ja laita se aika itsellesi, milloin tulet lukemaan 15 minuuttia. Olemme haastaneet luterilaisen seurakunnan jäseniä, vapaa-seurakunnan jäseniä, adventiseurakunnan jäseniä, helluntai-seurakunnan jäseniä, koska yhdessä teemme mahdollisuus muutosta -kampanjaa ja tämä on mahdollisuus muutokseen -kampanja, sellainen alkukuvio. Luemme Raamatun alusta loppuun ja näissä tilanteissa on monet tulleet ja istuneet vaan ja kuunnelleet hetken aikaa Jumalan sanaa ja se on tehnyt tehtävänsä ja sen takia oikein pyydän, että jos on täällä sellaisia, jotka tiedätte, että sanovat, että on niin, minulla on univaikeuksia, niin minulla on sulle kuule tuossa maaliskuun alussa hienoa, että saat kaikki yöt tulla tänne lukemaan yhdessä meidän kanssa tätä Jumalan sanaa, niin laitan nimesi tähän. Ja sitten pääsiäisenä meillä on kiiras torstaina kello 18 erittäin hieno, upea seder-ateria täällä ja meille tulee kokki tuolta Jyväskylästä saakka ja se on 25 € per ateria, eikö näin ollut? Ja sitten siellä on, se on monen tunnin sellainen yhteinen kuvio, ja meillä on pääsiäisenä Samuel Detter pitämässä Galattalaiskirjasta erittäin upean raamattutuntisarjan. Hän on 3 vuotta lukenut Galattalaiskirjettä, tutkinut Galattalaiskirjettä ja väitellyt vielä siitä tohtoriksi, että kyllä luulisi, että tuo Galattalaiskirja on jollakin tapaa hanskassa, että Samuel on meillä muutaman kerran ollut ja erittäin mielenkiintoinen julistaja. Laitan toisen listan menemään tuolta ja toisen listan tuolta puolen, mutta kutsutaan Petri Nuotio tähän minun vierelleni. Ja Petri on siitä erikoinen mies, että tai meillä molemmilla on tehty ikään kuin operaatiota sydämessä. Minulla vaihdettiin kivisydän lihasydämeen, mutta hänellä vaihdettiin koko sydän. Että meidän porukassa taitaa olla ainut, joka menee jo toista sydäntä niin kuin yhdessä elämässä, mutta se on harvinainen, mutta lääketiede tänä päivänä pystyy tällaisiin ihmetekoihin ja se antoi Petrille mahdollisuuden olla esimerkiksi tänään täällä ja kertoa näistä asioista, jotka hänelle ovat sydämen asioita. Kerrohan vähän alustavaa, mutta elä ihan kaikkiaan, niin mitä tänä iltana tulee tapahtumaan. No niin, me varmaan voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, että mitä tämä kaikki on me ollaan ensinnäkin hirveän kiitollisia Marttyyrian järjestön, että me saatiin tulla tänne. Ja sitten me tultiin Vikin kanssa tänne, niin täällä oli aivan mahtava tulla, kun täällä lämmitettiin, niin kuin Timo sanoi, että lämmitetään saunaa. Tuolla rukoiltiin ja tänne oli tosi helppo ja hyvä tulla. Että mä uskon, että Jumala on täällä. Jeesuksen Kristuksen henki on täällä ja silloin täällä on kaikki, mitä me tarvitaan tänä iltana. Mutta se, mitä tässä marttyyrien ääni asiassa on kysymys, niin kysymys on siitä, että kuulkaa, me ihmiset ollaan vaellettu pimeydessä kaikki. Kaikki ihmiset tässä maailmassa on vaeltanut pimeydessä. Ja Jumala, joka oli kaiken valkeuden keskellä eli, niin hänestä sanotaan, että hän ei katsonut saaliikseen sitä, vaan hän otti orjan muodon, tuli alas, jopa Seinäjoellekin sanansa kautta.
Ja hän tuli antamaan meille valon, ettei me kompastuttaisi tai kaaduttaisi tai jouduttaisi harhaan tai kadotukseen. Ja Jumala rakastaa jokaista tässä maailmassa niin paljon, että hän on lähettänyt valonpilkkuja joka puolelle maailmaa. Ja nyt kun meillä tulee isoja kysymyksiä tänä iltana, että Herra, miksi sä sallit, että on vainoja? Kun 300 miljoonaa ihmistä elää vainojen alla ja vain 30% elää vähän vapaammin ja niin vapaasti kuin me eletään täällä Suomessa, niin elää vain hyvin pieni osa. Mutta 70% elää vainojen alla. Niin tulee kysymys, että Herra, miksi sä sallit, että kristityt joutuu elämään tämmöistä elämää? Ensinnäkin se on hyvin alkuseurakunnallinen juttu. Tämä on ihan normaalia ollut, että on ollut vainoja ja vaikeuksia. Mutta kun mä kysyin Jumalalta, kun mä aloitin tämän työn noin 4 vuotta sitten, että Herra, miksi sä sallit tämän? Niin Jumala alkoi puhumaan, että hän rakastaa maailmaa niin hirveästi. Että hän haluaa, että ne valon pilkut olisi joka puolella, että jokainen voisi löytää valon. Jokainen voisi löytää elämän. Jokainen saisi löytää Jeesuksen jonakin päivänä. Saisi edes häivähdyksen hänestä. Ja tiedättekö, että nämä kristityt, niin heillä on jotain erilaista kuin mitä tämä maailma antaa. Tiedättekö, että nämä uskovat, niin heissä on sellainen yhteinen piirre, että he rakastaa niitä, jotka vihaa niitä. He siis rukoilevat niiden edestä, jotka pahoinpitelevät, ruoskivat, pistävät vankeuteen, kiduttavat. He antavat anteeksi. Ja se on jotain sellaista, mikä saa sellaisen valon loistamaan, tiedättekö, että nämä monet, jotka pimeydessä on, niin ne hämmästyy. Ja monelle käy niin kuin kävi Paavalille. Paavali kulki pimeyden tietä, Damaskon tietä. Ja sitten hän näkee valon edessään ja hänen sydämensä muuttuu. Hän antaa elämänsä Jeesukselle. Näin käy monen, joka kohtaa tämän valon. Mutta nyt Viktor, meistä se, jolla on vielä sydän tallella, mulla se on jo mennyt. Ja mun sydämeni on kylmällä paikalla, voisi niin sanoa, se on Helsingin yliopiston pakastimessa. Ja mutta täällä on nyt jonkun, ilmeisesti mä tiedän, onko jonkun autokauppiaan sydän vai minkä, mutta joku semmoinen kai. Viki. Kiitos. Kiitoksia, että sain tulla myöskin tänne. Jeesuksen tulo on lähempänä kuin koskaan. Ja siihen on monet merkit. Aloitan laulun, jolla luultavasti pääsen myöskin lopettamaan. Kun Jeesus ratsasti aasilla, hänet otettiin vastaan tätä laulua laulamalla, kätten taputuksilla, iloilla, kunnes se kääntyi. Sama kansa huutaa ristiinnaulitse. Tällaisia me uskovat olemme. Ei tämä ole syytös juutalaisia, vaan tähän voin yhdistää Jeesuksen toisen tulomuksen järkyttävimpiä asioita. Löytäneekö hän uskoa? Että me vaan olisi samaa porukkaa. Tänään ylistämme. Jeesus, sä oot ihana. Sitten kun hän tulee, niin löytäneekö hän uskoa? Näitä asioita olen miettinyt kovasti. Löytäneekö hän uskoa? Uskovaisia hän kyllä löytää, mutta uskoa. Joten aloitan tällä laululla. Jeesus ratsastaa aasilla, kansa iloitsee. Adonai, Halleluja. Baruch haba b'shem Adonai, Halleluja. Baruch haba b'shem Adonai, Baruch haba b'shem Adonai. Hallelujah.
sua odotan, jos saavu Herra. Halleluja, sua odotan, jos saavu Herra. Halleluja. Soi hoosianna, soi hoosianna, soi hoosianna. Sua Herra odotan. Halleluja. Tibä jazdo, gradi moi Bože. Аллилуйя, ты Пасха наша, Избавитель, аллилуйя. Осанна, Евсосиона, воспой осанну на Елеоне. Kaikkein rakastetumpia lauluja edelleenkin toivotaan. Oletteko te kuullut sellaisen laulun kuin Olen kuullut on kaupunki tuolla? Ainoa, ei nyt tarvitse laulaa sitä. И припомнил я ночи другие, и родные на певе родном, что в груди мое хладное остыло. Разгорелся сердце огнем. Аллилуйя!
kaupunki kulje. Vaikka jalkani uupuen vaipuu, joka askel mun kotipäin vie. Olen kuullut, on valkoinen puku ja on hohtavat kultaiset kruunut sekä autuas taivainen suku. Siellä kerran vielä olla mä saan. Halleluja, nyt sieluni kiittää, kun jo kuulla voin taivaisen laulun. Side katkee, niin maahan mun liittää. Tiedän, siellä pian olla saan. Amen. Voi että kun mun on helppo yhtyä tuohon viimeiseen lauseeseen. Tiedän. Pian olla saan siellä. Nyt öljypuutkin unelmoivat, taas luona temppelin. Iltakellot hiljaa soivat, noin yli Sionin. Ne paimen kuulee kedollansa, päänsä taivut. Kaupungissa kaikki kansa nyt lepoon käydessä. Jerusalem, Jerusalem, säikin nuori ja ikuinen, sun kunniasi tahdon laulaa, Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, sä maja rauhan ainaisen, sun kunniasi tahdon laulaa, Jerusalem. On lähde juoda janovaisten, on torit ennallaan. Monet muistot muukalaisten, ne joista vaietaan. On paikallansa kivet muurin, ne meille
aikoinaan on ollut toive kaikkein suurin, kun kyynel kastoi maan. Jerusalem, teiki nuori ja ikuinen, sun kunniasi tahdon laulaa, Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, sä maja rauhan ainaisen, sun kunniasi tahdon laulaa. Ajatelkaa, en odota itseltäni. Totta kai innokkaana evankelistana odotin suuria kokouksia. Odotin, että ihmisiä tulee uskoon. Ja kyllähän Venäjällä stadionilla tuli tuhansia ihmisiä uskoon. En ehtinyt kirjaamaan niitä. Oli mahtavaa. Niin Jeesuskin oli mahtava. 5000 kerrallakin seurasi häntä, plus naiset ja lapset. Kyllä hänen perässään kuljettiin, kunnes huudetaan ristiinnaulitse. Tätä minä pelkään, ettei vaan meidän kohdalla tulisi tätä samaa. Että minä vihaan veljeäni jostain syystä. Jeesus oli sanonut sanat, jospa tietäisit, mitä sinua odottaa. Hän kantaa ristiä. Ihmiset sylkevät hänen päällensä. Via Dolorosa on kapea katu, sylki menee päin naamaa. Minun syntivelkani kantaen, raskaan taakan päällensä ottaen. Esä pilkkaavien ihmisten kulki Jeesus, anteeksi antaen. Dolorosa, dolorosa, Golgatan vuorelle vie. Dolorosa, via dolorosa, Jeesuksen tuskien. Minun sisimpääni kaiverrettu on tämä tuskien ristirastelin. Orjan tappura kruunu Jeesuksen ja no rukoukset sydän tuskien. Golgatan vuorelle vie. Dolorosa, via dolorosa, Jeesuksen tuskien tie. Tätä
sitä tietä samaa Herran kulkemaa. Tätä viittomaa tahdon käydä täällä aina minäkin. Vienen sanomaa tämän rakkaan mestarin. Dolorosa, dolorosa, leiristä ulos tänään vie. Dolorosa, via dolorosa, Jeesuksen tuskien tie. Miten minä tahdoin koota teidät? Miten minä tahdoin koota teidät? Mutta te ette tahtoneet. Näin pienestä on meidän usko kiinni. Jeesus ei edes parantanut ketään kysymättä ensin. Tahdotko? Tahdotko, että minä parannan? Ystävänpäivän hieno laulu. Miten ystävyys punnitaan, kehen luottaa voi ainiaan. Kierrä purrella kaukomaat, silloin sen tietä saat. Meri musta kun raivoaa, sulle tarkoin se paljastaa. Veden alle kun painuu pää. Kuka auttamaan jää? Koska luottaa voi ystävään, sitä ennen ei tiedäkään, kunnes vuorelle kiipeää. Silloin se selviää. Kuka on parhain ystäväs? Kuka auttaa sua ylemmäs? Alla suurimman jyrkänteen. Ottaa harteilleen. No mistä ystävän tunnistaa? Kuka uhmaisi kuolemaa, vuoksi rakkaimman ystävän, antaa henkensä hän. Ja kun synkimmät laulut soi, ja kun elämäni niskuroi, yksin ystävään turvat vain, muut ei auta lain. Ja kun synkimmät laulut soi, ja kun elämäni niskuroi, yksin ystävään turvat vain. Hän on Jeesus vain. Ei auttaneet psykiatrit, ei auttaneet ystävät. Hankin pistoolin ja päätin lähteä tästä maailmasta.
päätin rukoilla vielä kerran, Jeesus, jos olet olemassa. Hän on olemassa. Ystävä. Näitä meidän ystäviä tuolla maailmalla, heitä on yli 60 valtiossa ja heitä on todellakin 250-300 miljoonaa. Mulla on ihan käsittämätön lukuja. Ensimmäistä varmaan tulee kysymystä, että se on niin valtava luku, että miten mä voin semmoista porukkaa, että eihän mä mun eväät siihen riitä. Ja mä uskon näin, että mä en ole ensimmäinen, joka niin ajatteli, kun mä kuulin siitä, että niitä on niin paljon. Mä ajattelin sillä, että ei paljon mun kiertämiset ja ponnistelut tuu heitä auttamaan. Ja mä menin Jumalan eteen ja hän alkoi puhumaan, että en ole ensimmäinen, joka näin ajattelee, vaan näin myöskin ajatteli ne opetuslapset, kun oli 5000 miestä, paitsi naisia ja lapsia. Vähintään 15 000 ilmiöstä. Ja sitten löytyi se pieni poikanen. Ja mä uskon, että varmaan meistä jokaisesta aina joskus tuntuu sieltä, että me ollaan pieniä poikasia ja tyttösiä, ettei meidän eväät, mitäpä näistä. Mutta kun Jumala ottaa ne hengelliset lahjat, hengelliset talentit ja armolahjat, ne käyttöön ja kaikki muutkin lahjat, niin niillä saadaan suuria aikaa. Saanko kuvan tuonne tästä nuoresta pojasta? Hän on vain yksi niistä 300 miljoonasta. Nuori poika, josta puhun aika usein. Ihan sen tähden, että hän edustaa tyypillistä vainottua, nuorta, puolustuskyvytöntä, kristittyä. Ja tiedätkö, että samat sanat hän kuuli joskus, mitkä sinä olet varmaan joskus kuullut. Jos joku janoaa, hän tulkoon ja juokoon elävää vettä lahjaksi. Ja jokainen, joka juo sitä vettä, niin siitä tulee sen elävän veden lähde. Ja Danjuma poika Nigeriasta, hän kuuli ne sanat, näki lähteen, niin kuin kerroi valosta. Hän näki lähteen ja polvistuu, nöyrtyy sen lähteen reunalle. Ja toisin kuin me länsimaalaiset monesti, niin hän juo sitä lähteestä ja jää sen lähteen reunalle. Hän ei lähde pois. Muistatte 10 spitaalista. Kaikki parannettiin, yksi palasi, yksi jäi Jeesuksen luo, yksi juurtui, ei lähtenyt pois. Danjuma oli sellainen. Täällä meillä Suomessa ja länsimaissa, niin täällä koetuksen tuulet, ne on aika heiveröisiä, voisi sanoa niin. Tuolla ne on aika kovia, todella kovia. Niin kuin eräs nigerialainen nuori tyttö, 14-vuotias, hän kertoi, että kuinka kyläläiset kootaan yhteen. Ja sitten heiltä kysytään yksitellen, luovutko Jeesuksesta, käännytkö islamiin? Muistatko Satrak, Meesak ja Abednego, epäjumalan patsas? Ja sitten kaikki kansa oli sen ympärillä, kaikki kumarsi epäjumalan patsasta. Siellä löytyi 3 miestä, jotka eivät kumartaneet epäjumalan patsasta. Mikä oli heidän salaisuutensa? Oliko se komea ulkokuori tai niin kuin jos verrataan viljaan, niin oliko se kaunis korsi, pitkä korsi, päätä pidempi muita vai oliko se jotain muuta? Se oli juuri. He olivat kasvaneet juurta, niin kuin Danjuma. Danjuma juo lähteestä ja hänen elämänsä muuttuu. Koska tämä lähde on erilainen. Maailman lähteet, ne on katkeria, kitkeriä, kovia, sotaisia. Niissä on koston kierrettä, niin kuin eräs maahanmuuttaja tuolla Pohjois-Suomessa, hän sanoi, että hän sai maailman lähteestä ja islamista hän sai vihaa, sotaa, kostoa, koston kierrettä. Mutta sitten hän löysi toisenlaisen lähteen. Ja se lähde on täynnä päinvastaisia asioita. Elämää, rauhaa, toivoa, voimaa, anteeksi antamusta, armoa. Se on täynnä sitä, mitä me kaipaamme. Ja se ero on niin valtava, niin kuin pimeyden ja valon, niin kuin kitkerän lähteen tai kitkerien vesien ja Jeesuksen antaman veden pyhän hengen välillä on valtava ero. Ja
Ranjuma joi ja hän juurtui. Ja sitten tulee Boko Haram, niin kuin kerroin, 14-vuotias tyttö kertoo, että kyläläisiä kootaan yhteen. Heiltä kysytään, luovutko Jeesuksesta. Ja tyttö sanoi, että monet luopuivat Jeesuksesta ja he saivat elää. Mutta ne, jotka eivät luopuneet Jeesuksesta, heidät surmattiin. Mä oon joskus sanonut näin, että tiedättekö, että Etelä-Suomessa vilja kasvaa hirveän hyvin ja sillä on yksi ongelma. Se kasvaa, kun sillä on vain niin sopivasti vettä ja sopivasti aurinkoa, kaikkia niin sopivasti. Niin se kasvaa pelkkää vartta. Sillä on sellainen ongelma. No sitten syksyllä, kun sä kuljet viljavainioiden halki, niin sä huomaat, että sillä on tapahtunut jotain. Ja se ongelma on se, että kun myrsky yllättää, niin ne kaatuu. Menee lakoon. Ja mun länsimaalaisen uskovan elämä on hyvin samankaltaista monesti. On niin vaikea kasvaa juurta, kun täällä pysyy pystyssä niin muutenkin. Tekee mieli vain kasvaa vartta ja miettiä siltä, mitä näyttää ja minkälainen on olemus ja miten tässä nyt sanan käänteet menee ja onko karismaa vai ei. No ei oo. No joka tapauksessa mietin ehkä liikaa epäolennaisia, kun Jumala haluaisi, että kasvaisi juurta niin kuin nämä. Joka kerta, kun mä pidän marttyriani tilaisuuden tai vainotusta kerron, niin se on niin kuin herätysruiske minulle. Koska he antavat meille, he opettavat meille jotain. Jeesus sanoi, että kun sinä rukoit, mene kammiosi salassa, juurta taas kasvetaan ja niin päin pois. Ja näin. Danjuman kohdalle tulee Boko Haram, silpoo hänet viidakkoveitsellä. Ja jättää kuolemaan. Kyläläiset luulevat hänet kuolleeksi, mutta Danjuma päästää pienen äänen ennen kuin häntä oltaan hautaan laittamassa. Ja kyläläiset ihmettelevät, että kerran kaikkesta, voiko Danjuma elää, että voiko hän jäädä eloon. Ja hän jäi eloon, hänet vietiin lääkäreille ja lääkärit ihmettelivät ja kaikki ihmetteli. Suuri ihme kyllä sekin, että Danjuma elää, mutta se ei ole se suurin ihme. Vain suurin ihme näkyy tuossa kuvassa, kun katsotte sitä. Siinä on jotain erilaista. Nimittäin hän kärsii kipuja kyllä, hän on sokea. Tämän toisen, mikä näkyy, tuo ummessa oleva silmä, niin sen tilalle on nyt lääkärit laittaneet sitten tekosilman kyllä, mutta hän on sokea. Hän on sokean koulussa. Mutta hänessä on jotain kummallista. Tiedättekö, että kun tässä nyt on puista puhuttu ja juurtumisesta, niin sinapin siemi, kun se kylvetään, se on pienin kaikista siemistä, siellä kasvaa valtava puu. Ja sitten Jeesus sanoi, että taivaan linnut tulee ja tekee pesän sen oksille. Miksi? Koska siellä on hyvä olla. Jos mä olisin harakka, niin mä lentäisin senlaisen puun varjoon, missä olisi hyvä olla ja missä olisi lehtiä ja hedelmiä kaikkia. Nyt Danjuman luo, tai tämän kaiken jälkeen, hänen luonaan käy monet ihmiset ihmettelemässä. Tiedättekö mitä? Kuka arvaa, kun katsotte tätä kuvaa? Hänellä on sisällä jotain, mitä sieltä ei voitu viedä pois. Mikään luotu ei voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Ei mikään. Me haluamme hänessä pysyä, riippua. Niin kuin Raamattu sanoo, ei mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Ei tuska, ei ahdistus, ei enkelit, ei henkivallat, ei nykyiset, ei tulevaisuus, ei nälkä, ei miekka. Ja Danjumassa on jotain. Hän on iloinen, hän on onnellinen, hän on tyytyväinen. Ja sitten hän sanoo, hänelle ei ole ongelma antaa anteeksi niille, jotka silpoivat hänet. Koska he eivät tienneet, mitä he tekivät. Muistatteko, kuka sanoi nuo sanat? Jeesus sanoi ristillä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Sitten Stefanus sanoo nuo samat sanat. Sitten sanoo Danjuma, sadat kristityt sanovat tuon saman sanan, tuhannet, sadat tuhannet sen jälkeen. He ovat juurtuneita. Heissä virtaa elämän pyhän hengen virrat. Ja hedelmä näkyy. Ja tiedättekö, että kun nämä vainoajat näkevät tällaisen henkilön, niin he ihmettelevät.
Kuka voi rakastaa sitä, joka rakkautta ei ansaitse? Kuka voi antaa anteeksi sellaisia tekoja, niin kuin Daniuma? Tai kuka siunaa, kun kirotaan? Ystävät, mä uskon, että tässä on myös meille jotain, sillä lähde on auki. Ja nyt kun me mietimme, että miten me voimme auttaa heitä, kyllä me voimme. Ensimmäinen, miten he toivovat meidän auttavan, on se, että me rukoilisimme heidän kanssaan ja heidän puolesta ja heidän kanssaan, koska he uskovat Jumalaan, joka voi vapauttaa, joka voi vaikuttaa asioihin, niin kuin vaikutti Pietarin elämässä. Muistatte, Pietari oli vainottu. Kahden vartijan välissä odotti siellä marttyyri kuolemaa kahden vartijan välissä. Hän löytyy sieltä muuten erikoisesta tilasta. Hän löytyy nukkumasta kahden vartijan välistä. Hän oli oppinut elämän myrskyssä Jeesukselta jotain. Nimittäin, että voi mennä luottamuksen levossa veneen peräpeiliin lepäämään. Luottamuksen levossa. Luottamuksen juuri oli kasvanut. He uskovat siihen, että Jumala voi auttaa. Muuten tähän väliin kerron Juhani Huotarilta terveisiä. Hän ei päässyt tulemaan, hän on sairastunut. Mutta hän lähetti rakkaita terveisiä. Ja mulle iski paniikki sitten siinä vaiheessa, kun mä kuulin, että joo, että nyt lohkesi vähän isompi pala tänä iltana. Mutta Huotari Juhani, hän oli Boliviassa lähetystyössä. Sitten sotilas tai joku puolisotilainen joukko pidättää hänet. Siellähän on näitä sissiryhmiä. Joku tämmöinen porukka pidätti heidät ja sitten pyysi Juhanin pois autosta. Juhanin perhe katsoo vierestä, kun Juhani laitetaan polvilleen siihen ja sitten ase takaraivolle. Ja sitten yritetään laukaista, mutta ase ei laukea. Ja sitten laukean, niin Juhani pääsee siitä tilanteesta pois. Hän menee sinne kotiin perheensä kanssa, alkaa puhelin soida. Uskovat eri puolilta maailmaa soittavat. Miksi Jumala herättää rukoilemaan teidän puolesta? Mitä on tapahtunut? Ja Juhani saa sanoa, että kerta kaikkiansa, että Jumala puuttuu asioiden kulkuun. Jumala puuttuu, Jumala kuulee. Ja silloin kun me rukoilemme, niin on se vaara, että Jumala puhuu myös meille. Jumala voi puhua meille jostakin henkilöstä. Ja nyt kun me luemme esimerkiksi tätä lehtä, joka on ilmainen lehti, ilmestyy 6 kertaa vuodessa. Jos haluat tämän kotiin, niin tilaa tämä kotiin. Voit tulla tuon kirjapisteelle, niin laitetaan tilaus eteenpäin. Ja silloin sieltä nousee 300 miljoonan vainotun keskeltä nousee yksilöt esiin, niin kuin Daniuma. Ja sinä saat osoitteen vaikka ja nimen, ja voit kirjoittaa hänelle vaikka kirjeen tai kortin. Tiedättekö, että 2 naista Iranissa esimerkiksi, mistä on tällainen kirjakin kuin Varkina Iranissa, he uskoivat Jeesukseen, niin kuin suurin osa varmaan maailmasta, taikka suuri osa maailmasta varmaan uskoo Jeesukseen, mutta he menivät pidemmälle. Raamattu sanoo, että sydämen uskolla tullaan vanhurskaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan, ja niin he tunnustavat suullaan uskon. Ja tiedättekö, että vainotun ja ei-vainotun raja menee monesti siinä, että kun suulla tunnustetaan, alkaa vaino. No nämä 2 naista kertovat Iranin kadulla Jeesuksesta ja heidät vangitaan Iranin pahimpaan vankilaan, Evinin vankilaan, ja he saavat hirttotuomion sen lisäksi. Sitten käy niin, että tieto alkaa kulkemaan länsimaihin siitä, että he ovat pidätettynä. Ja niin tavalliset uskovat, niin kuin minä ja sinä, lähettävät tavallisia kirjeitä ja kortteja heille. Vetoomuksia. Sinäkin voit osallistua vetoomuksien lähettämiseen. Meillä on semmoinen kansanedustajien ryhmä. Tässäkin seurakunnassa taitaa olla siitä ryhmästä 1 jäsen, ehkä siellä jossain. Mutta joka tapauksessa niin vedotaan vallanpitäjiin, että he helpottavat tai vapauttavat vankeja pakkotyöleiriltä vankilasta tai kuolemaan tuomittuja, niin päin pois. Tavalliset uskovat kirjoittavat heille sillä seurauksella, että näitä naisia ei uskalleta hirttää, vaan heidät vapautetaan. Ja tämä ei ole ainutkertainen tarina, vaan näitä on paljon.
Eli me voimme pienillä asioilla vaikuttaa todella paljon. Marttyyriäinen puolesta niin erittäin paljon kiitoksia siitä, että Viktor lähti meidän kanssa mukaan. Ja siitä, että saatiin tulla tänne. Mutta erityinen kiitos sulle, jokaiselle, joka olet lähtenyt tänne, niin tämä on tosi hieno juttu, että olet täällä. Sinä voit paljon ja sinun apusi merkitsee meille paljon. Kiitos. Nostaanko yhdessä ylös? Otetaan tähän ihan pieni hetki. Rukoillaan näiden vainottujen kristittyjen puolesta tässä pienessä hetkessä. Ja en tiedä, miten tämän sanoisin, mutta 2 päivää sitten aamulla, kirjoitin sen kyllä Facebookiin päivityksenäkin, niin tuo Viktorin puhe oikeastaan oli jotain sellaista, en sitä sanoittanut samalla tavoin, mutta Jumala puhui sydämelle hyvin voimakkaasti, että tulee tuli, joka koettelee seurakunnan. Tulee tuli, joka koettelee jokaisen uskova yksilön. Tulee tuli, joka koettelee myöskin meidän talouden hoitomme. Jotkut ovat sijoittaneet rahoja sinne ja tänne. Voi olla yksi yö, kun kaikki palaa. Tulee tuli, joka koettelee. Ja kun kuuntelin tässä tätä puhetta, niin ajattelin, että Pekka Simojen laulua, missä ovat apostolit tänään, ääni profettain on vaiennut. Jotakin sellaista, jossa joku uskaltaa astua sen sanoman kanssa, joka on sydämelle laskettu, ja tuoda sen katsomatta oikealle tai vasemmalle, kysymättä neuvoa lihalta ja vereltä. Sellaista aikaa kohde olemme menossa, jolloin nousee miehiä, nousee naisia, puhuvat sen, mitä Jumala on puhunut heidän sydämelleen. En lukenut tuossa alussa, mutta luen sen teille. Jos ihan seisten kuuntelette, niin ihan lyhyt esimerkki. Kauan sitten nuori mies pyrki lennätinstoimistoon töihin. Hän osasi morsetusta ja oli muutenkin pätevä kyseiseen työhön. Mutta tuli epävarmaksi, kun näki isossa meluisessa toimistossa 7 muutakin työpaikan hakijaa. Nuori mies katseli ympärilleen ja näki asiakkaiden tulevan ja menevän. Kuuli lennättimen nakuttavan, hän huomasi myös lapun, joka kehoitti hakijoita täyttämään hakukaavakkeen. Hän otti kaavakkeen, istui alas, täytti sen. Hetken kuluttua hän nousi ja marssi sisään työhönotosta vastaavan toimistoon. Muut hakijat katsoivat toisiaan ihmeissään, miksi tuo kaveri oli ollut noin rohkea, suorastaan röyhkeä. Muutaman minuutin kuluttua nuori mies palasi yhdessä henkilöstöpäällikön kanssa. Päällikkö sanoi muille, kiitos että tulitte, mutta paikka on täytetty. Hakijat ihmettelivät, miksi ei heitä kutsuttu, jolloin henkilöstöpäällikkö sanoi, koko sen ajan, kun te olette istuneet täällä, lennätin on nakuttanut tätä viestiä. Jos ymmärrät tämän, tule suoraan sisään, homma on sinun. Missä ikinä oletkin, kuuntele ja katsele tarkemmin, ehkä juuri nyt sinua kutsutaan. On semmoinen taivaallinen lennäti, joka koko ajan nakuttaa viestiä. Koko sen ajan, kun me istutaan täällä ja odotetaan jotakin visittiä tai herätystä tai jotakin tuollaista, mutta taivaallinen nakutin nakuttaa tuonne sydämen maaperään. Rukoillaan ja siunataan kohta kannettava uhrilahja, mutta minä pyydän oikein, että ajattele, että sitä niin kuin sillä tavalla, että sinä annat rahaa jollekin seurakunnalle tai yhdistykselle, vaan sinä annat Jumalalle ja Jumalan valtakunnan työhön. Alajärven kirkkoherra kertoi tuolla mahdollisuus muutokseen missiossa jostakin savolaista miehestä, joka oli tämän kaltaisessa tilaisuudessa ja tuli niin vaikutetuksi, että kun oli uhrin kantamisen aika, niin on lompakosta ottamassa 50 € seteliä. Kun sieluvihollinen sanoo olkapäälle, että aika iso raha, hän kääntyy ja sanoo, on hiljaa tai laitan 100. Ja minusta siinä on jotakin sellaista, että meidän pitää ruveta tässäkin kuulemaan, mitä Jumala sanoo, eikä se, mitä meidän joku tuommoinen inhimillinen ajatus sanoo. On hiljaa tai laita 100. Laittaa Jumalalle, antaa Jumalalle,
on jotakin sellaista, jossa kylvetään hyvä siemen, hyvää maaperää ja se kantaa 30, 60, 100 jyvää. Herra, kiitos siitä, että saamme olla sinun edessäsi ja kiitos Herra siitä, että tämän päivän keskellä saamme asettaa elämämme sinun sanasi valoon. Kiitos Herra, että sinä sanasi kautta puhut, sinä sanasi kautta vahvistat. Kiitos Herra, että sinä sanasi kautta valaiset meidän ymmärrystämme. Ja Herra, sinä annoit meille apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet, opettajat, tehdäkseen pyhää täysin valmiiksi palveluksen työhön, elämään elämää tämän sukupolven keskellä. Kiitos Herra, että saamme oikein pyytää Herra, kosketa meidän sydämiä, kosketa meidän elämää, kosketa Herra sillä rakkaudella, että voimme vastata tämän ajan haasteeseen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Pyhä, pyhä. Poikansa lähettää.
apu vanhurskaudessaan. Saa erämaan kuivan hengellään hekkuvan. Riisu aseista kansa voittaa. Tämä on Hilja Aaltosen ylistyslaulu. Minusta on hienoa, että Hilja ylistää tällä tavalla. Veren voimassa saastainen puhdistuu. Veren voimassa uskoni uudistuu. Veren voimassa ylistys virsi soi. Pyhä henki sen sävelin aateloi. Veren voimassa ylistys virsi soi, pyhä henki sen sävelin aateloi. Veren voimassa matkaani jatkaa saan. Veren voimassa tuulet taas puhaltaan. Veren voimassa sateet jo lankeaa. Pyhä henki vie lähemmäs Golgataa. Pyhä henki vie lähemmäs Golgataa. Veren voimassa saastainen puhdistuu. Veren voimassa uskoni uudistuu. Veren voimassa ylistys vii.
soi, pyhä henki sen säveliin aateloi. Veren voimassa ylistys virsi soi, pyhä henki sen säveliin aateloi. Veren voimassa ylistys virsi soi. Armollinen, oi Herra, kun käyn takaisin luokse sun. Oli katkera synnin valja, sielun poltti se vaivatun. Ole armollinen ja auta, sitä ansaitse vaikka en. Älä velkani määrä muista, katso uhria Jeesuksen. Ole armollinen, oi Herra, kun on liekkini tummunut. Sointu sieluni kanteleesta, syksy tuulessa sammunut. Ole armollinen, Herra, suo mun löytää sut uudestaan. Anna lämpösi jälleen loistaa, sadat tuleeni loistamaan. Armollinen, oi Herra, jos mä korskassain käännyin pois. Jos en etsi mä lohdutusta, eikä sinussa turvain ois. Älä luotasi pois mua päästä, ilman sua mitään voit mä en. Ole armollinen ja näytä, kuinka paljon sua tarvitsen. Ole armollinen ja näytä, kuinka paljon sua tarvitsen. Täällä pohjan tähden alla kotimaamme on. Ja elämämme niin usein onneton. Mutta tähtein tuolla puolen koti toinen on. Me vaellamme täällä maan vain pienen, pienen tuokin. Täällä pohjan tähden alla paljon kärsitään. Niin monet itkut
yksin itkin. Mutta kerran kyynelemme, siellä pyhitään, ja suru iloon vaihtuu, kun me näemme väärän pään. Tuo maa päällä pilvien, toivo siivet saa, kun on miehen suunnista. Ja sydän pieni lentää uskaltaa. Täällä pohjan tähden alla kaikki katoaa, mutta siellä rauhansa joka kestää ainiaan. Tuo maa päällä pilvien, maa luona Jeesuksen, maa oi kuinka kaipaa. Tuon ihmeellisen maan. Yes! Kuule sinne. Uskokaa tai älkää, tämä on laulu, jota toivotaan kaikkein eniten. Aika ihmeellistä, joka ei kuitenkaan ole ihmeellistä. Tätä toivotaan niin häissä, syntymäpäivillä kuin hautajaisissa. Tämä kertoo meistä suomalaisista aika paljon. Siinä on kuitenkin ilo takana, niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin. Olen särkynyt, saviruukku pala palalta murtui pois. Ihmettelin, itkin, mutta en millään murtunut oi. Sinä Herra, minut murskasit, hän talletit kaikki pala, niin paljon minua rakastit, tahdoit uutta kokonaan.
rannassa velle uusi muoto. Tee minusta uusi ruukku, niin rakkautesi nyt näytä taas murtunutta käytä. Tahdon kertoa särkyneille, ei siruja heitetä pois. Kallista, halpa savikin, mestarin kädessä oi. Olen särkynyt, saviruukku pala palalta murtui pois. Ihmettelin ja itkin, mutta en millään murtunut oi. Sinä Herra minut murskasi, talletit kaikki pala, niin paljon minua rakastit, tahdoit uutta, uutta kokonaan. Anna savelle uusi muoto, tee minusta uusi ruukku, rakkautesi nyt näytä. Murtunutta käy, tahdon kertoa särkyneille, ei siruja heitetä pois. Kallista halpa savikin, mestarin kädessä ois. Kuin pieni lintu, miten minä halusin koota teidät, sanoi Jumala. Särkyneissä hän on väkevä. Hämmästyin. Jumala aina hämmästyttää. Minusta Jesaja oli profeetta, joka oli profetoinut, saanut Jumalalta sanan, oli väkevä työntekijä, saa kohdata yllättäen Jumalan. Valtaistuimelta tuli liepeet. Jumalan mies huutaa, minä hukun. Eikö meidänkin olisi aika tajuta, me hukumme ilman Jumalaa. Ellemme pyydä, että hän puhdistaa jatkuvasti meidän huulemme. Ja sen jälkeen hän kysyy, kuka haluaa lähteä viemään tätä sanomaa. Tätä herätystä odotan, että se alkaa yläpäästä. Terve! Kiitos Petri ja kiitos Viktor, tulitte ja toitte sydämen sanoman. Noustaan yhdessä ylös ja rukoillaan. Meillä oli viime sunnuntaina erikoinen kokous, en ollut itsekään paikalla, mutta seurasin sitä kokousta. Ja se kokous oli sellainen, että sen alku ikään kuin meni edemmäs ja edemmäs. Ja Jumala pyhässä hengessään teki juuri sitä, miten itse koen tuon tulen. Se on sellainen tuli Jumalan läsnäolossa, että se erottaa olennaisen epäolennaisesta ja saa meidät tekemään oikeanlaisia johtopäätöksiä. Ja jokainen, joka teistä on ollut herätyksen ajassa, mä olen 3 kertaa omassa elämässäni, olen nähnyt, kun suomalainen kovan luokan vankila muuttuu sillä tavoin, että vankeja tulee uskoon, vanginvartijoita tulee uskoon ja tuo vankilan väkivaltainen ilmapiiri muuttuu, niin siellä on jotain sellaista, jossa ketään ei niin kuin puristeta tai pakoteta tai peloteta, vaan se tulee semmoinen valtava Jumalan rakkaus, joka valtaa sydämme ja panee niin kuin
asiat oikeaan arvojärjestykseen. Ja uskon, että sen kaltainen Jumalan läsnäolo on tulossa ja sitä tuo tuli ehkä minun sydämessäni kuvaa. Timo, joka on kiertänyt Suomea ristiin rastiin, nähnyt paljon ja saanut kokea monia hienoja hetkiä Jumalan läsnäolossa. Minä pyydän Timo Närheä rukoilemaan tähän ja tehdään nyt vähän poikkeuksellinen sellainen ensimmäinen alttari ainakin, että voit laskea vaikka siellä hetken päästä niin käden oman sydämesi päälle ja kysyä, mitä sinun rauhaasi kuuluu. Kysyä niin kuin ihan rehellisesti ja pyytää Jumala, tartu minun elämääni, kosketa minun elämääni, anna minulle sellainen näkökulma, joka on taivaallinen. Ja näiden tilanteiden keskellä Jumala haluaa laskea haavoitetun kätensä sinun elämäsi ylle ja sinä tulet kokemaan sen, että hän, joka tekee todella vapaaksi, hän on Jeesus Kristus. Hän on sellainen, joka pystyy irrottamaan ja ottamaan niistä elämäntilanteista, haasteista, johon itse olemme täysin kykenemättömiä muutosta hakemaan. Muistetaan myöskin sitä työtä, jota Marttyyrien ääni tekee. Muistetaan Viktor Klimenkoa, muistaa hänen puolisoaan, koko perhepiiriä. Sain hänen poikansa kanssa olla aikoinaan samassa nuorisotiimissä tulla lähetysseurakunnassa ja on hieno mies ja siellä myöskin omalla tavallaan evankeliumissa sukupolvien siunauksena jatkaa matkaansa. Mutta Timo, johda meitä rukoukseen. Olemme todella olleet erittäin vakavassa tilaisuudessa ja mä uskon, että nämä sanat Jeesus tahtoo sanoa tähän ennen kuin me nyt yhdessä rukoilemme. Ja tehdäänkö sillä tavalla, että suljetaan hetkeksi kaikki silmät, me voimme ihan keskittyä nyt tähän, minkä Pyhä Henki laski minun sydämelle, niin sanoa tähän loppuun. Jeesus sanoi itse, tämän minä olen teille puhunut, että teillä olisi rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman. Ennen kuin me rukoilemme, niin haluan kysyä, että kuinka moni teistä ystävät haluaa tänä iltana saada Jeesukselta puhtaan sydämen, synnit anteeksi ja pelastusvarmuuden, tietoisuuden siitä, että olen matkalla tuohon ihanaan taivaaseen, josta Viki niin ihanalla tavalla on meille tänä iltana laulanut. Nyt voin ihan antaa merkin itsestäsi. Nosta käsi ylös, sinä, joka haluat saada synnit anteeksi. Siellä, täällä nousee, siellä parvekkeella nousee käsi ja siellä Jumala siunatkoon teitä täällä, siellä, joka puolella nousee suuri määrä niitä henkilöitä, jotka haluavat puhdistautua Jeesuksen veressä. Ainut pääsylippu kerran taivaaseen on se, onko meidän sydän puhdas, koska Jeesus itse sanoi, että autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Ja nyt se puhdas sydän saadaan, kun me pyydetään Jeesukselta syntejä anteeksi. Ja tuo veri, josta olemme kuulleet, puhdistaa Jeesuksen veri meidät kaikesta synnistä. Tehdään ystävät sillä tavalla, että laitetaan vasen käsi tuohon sydämen päälle. Ja nostetaan tuo oikea käsi tuonne Jeesuksen puoleen. Ja tämä on meiltä niin kuin sellainen osoitus, se on uskon tunnustus siitä, että tänä iltana olen tosissani. Haluan tehdä tilitystä elämässäni. Haluan tehdä parannuksen. Haluan luopua synneistä. Ja haluan elää puhtaasti. Ja haluan kerran olla taivaassa. Ja kuule, Jeesus kuulee. Tänä ystävänpäiväiltana sinulle tulee paras ystävä, uskollinen ystävä, Jeesus sinun sydämesi ja sinun elämäsi asumaan. Ja nyt me yhdessä rukoilemme, sanotaan kaikki hellällä, ihanalla, suloisella rakkaudella Jeesukselle, että rakas Jeesus, kiitos, että tänä iltana saan tulla sinun eteesi juuri tällaisena kuin nyt olen. Pyydän nöyrästi, Jeesus, anna kaikki syntini anteeksi. Puhdista minut kalliilla vedelläsi kaikista synneistäni. Ja nyt kun uskon sinuun, että kuolit puolestani ja tähteni, saan uskolla ottaa vastaan
henkilökohtaisen vapauden ja anteeksiantamuksen sinulta, Jeesus. Kiitos, että puhdistit. Kiitos, että vapautit. Kiitos, että annoit uuden elämän. Kiitos, että saan olla matkalla taivaaseen. Kiitos, että nimeni kirjoitettiin elämänkirjaan. Ja tästä illasta lähtien olen tunnustava kristitty. Maksoi mitä maksoi. Kuolemaani asti lupaan seurata sinua uskollisesti. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Ja meillä on ihana etuoikeus saada julistaa Jumalan palvelijana tänä iltana sinulle Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan nimessä ja maahan vuotaneessa veressä kaikki sinun syntisi anteeksi annetuiksi ja saaduiksi. Kiitos, Jeesus. Ihana Jeesus. Annetaan kaikki Jeesukselle ihanat aplodit. Halleluja. Halleluja. Kutsun. Nyt kun me olemme tässä seisten, niin meillä on paljon helpompi pyydä heti välittömästi, että kaikki rukouspalvelijat, niin voitteko tulla tähän eteen ja me täällä palvelemme. Ollaan hetki vielä seisten, niin meillä on helpompi tulla ja kaikki saa tulla tänä iltana. Kaikki saa kohdata Jeesuksen tänä iltana. Meillä on ihana etuoikeus siihen. Tervetuloa, lähtekää heti liikkeelle sieltä. Te, jotka käteen nostitte ja te, jotka ette nostaneet ja sinä, joka tarvitset missä asiassa tahansa apua Jeesukselta, niin hän on valmis täällä sinua varten.